start. Kiss me, my darling. Be mine tonight. Wow! Tomorrow. Viva Las Vegas, sanon minä. Tämä on kuta ihan kuin elokuvista. No niin on. Would this hotel be suitable for you, sir? Absolutely. This is perfect. Wow! This is perfect. Kuolen. Täällä on ihan mielettömän näköistä. Älä kulta muuta sano. Aivan uskomaton. Thank you, sir. Just a second. Keep the change. Thank you, sir. Bye-bye. Bye. Onks meillä varaa tähän? Kulta, mä törsään suu ihan mitä vaan sitä, paitsi me lähetään tätä $1,000,000 rikkaampana takas Suomeen. Pitäisikö niitten miljoonien antaa vähän odottaa? Mennäänkö hotellihuoneessa? Todellakin mennään. Tässä noi matkalaukut, niin mä menen varaan huonetta. To. No? Mitäs tykkäät huoneesta? Tää huone on aivan upea. Ja tää sänky. Tää on aivan ihanan syntisen kutsuva. Vai syntisen kutsuva? Mhm. Pitäisikö testata saman tien? Mhm. Matka olisi pitänyt tähän jo ajat sitten. Niin olisi. Ajattele kaikkea sitä turhaa, mikä olisi jäänyt väliin, jos me oltaisiin antauduttu toiselle aikaisemmin. Niinpä. Mutta me molemmat pantattiin tunteita ja esitettiin, ettei välitetä. Tiedätkö, mitä me ollaan oltu? No. Tyhmän ylpeitä. Se on varsinaisessa merkityksessä. Mut nyt me ollaan tässä, eikä kumpikaan karkaa mihinkään. Anteeksi se, mitä tapahtui Isabellan kanssa? Saat. Ja mua harmittaa, kun mä venytin sun pinnaa niin pitkään. No nyt on kissa Jari leikki loppu. Ei tähän me vielä nukkuakin. Ei meillä ole kiire mihinkään. Vegasissa ihan samaan kuin yö voi päivä. Pääasiat saat nyt siinä. Mieleen meni taas. Meillä on pelimerkit melkein loppu. Luulet sä, että näitä noppia käsitellään? No tuskinpa. Pitää olla kärsivällinen ja taktikoida oikein. Jaha. Kato nyt. Me joudutaan heittämään noita koko yö, jos meinataan paljon jotain takaisin. Yeah. Yes. Me ollaan oltu väärässä pöydässä. Ikinä ei. Samaan pöytään, mistä joku just voittaa. Salamat ja Onnika iski samaan paikkaan kahdesta. Mä iskin kohta näitä pöytiä, jos en mä aloin voittaa. Kulta rauhoittuu. Meille kiire mihinkään. Vatsat on täynnä ruokaa ja seuraa hyvää. Seurasta mä oon ihan samaa mieltä. Tää on baby. Pelkkää alkulämmin. Pitäisikö meidän mennä syömään peliparatiisiin ja mennään tänne rikastutaan? Okei. Thanks. Kyllä tää tästä lähtee. Tää hajottaa riski. Tuota pienenee, mutta mahdollisuudet kasvaa. Oho. No more bets. Come on, anna mulle jotain. Onni ei vieläkään kääntynyt. No, ei luovuta. Pitäisikö meidän huilata välillä?
Käydään kävelyllä tai katsotaan joku show. Ei todellakaan, vasta päästiin vauhtiin. Mä vaihtaa lisää pelimerkkejä, tutsu mukaan. Ei me kuitenkaan voi. Ei me olla voitettu koko päivänä. Mutta luota muun. Me ei lähetä tätä tyhjin käsille. Mennään. Ready? Yes. No, no, not yet. No more bets. Now I'm ready. Kulta, kaikki samalle numerolle. Mä oon ihan varma. Totta kai, se on meidän onnen numero. Mistä lähtien meillä on ollut onnen numero? Tästä lähtien. Uskomatonta. Ai, sä oot mun onnetar. Viva Las Vegas! Viva! Jos mä olisin tiennyt, että sä oot näin hyvä onnetar, mä olisin kysynyt sulta onnenumeroa paljon aikaisemmin. Meistä ois voinut tulla miljonääriä. Meistä voi edelleen tulla kultaan ihan mitä vaan. Ehkä me ei voitettu siksi, että mä oon hyvä onnetar, vaan siksi, että tajuttiin yhdistää meidän voimat. Mitäs kulta sanoisit, jos mentäis takaisin hotellille vähän yhdistelemään meidän voimat? Kuka toi on? Come on in! Missä vaiheessa sä ehdit ton tilata? Mä oon ehtimäinen mies. No, me. There you go. Tekä kaikki ajattele, kun me tälleen pintaroidaan rahassa. Eikä kaveri on ennenkin rahaa nähnyt. Ihan mahtavaa. Meille ja meidän onnelliselle ja rahakkaalle tulevaisuudelle. Chin chin. Sä oot ihana. Niin säkin. Mä en taju, miksi mä haaskasin aikaa kaikkien muiden miesten kanssa. Keitäs niitä nyt olikaan? Ami, Eero, Rafael, A.B. Niin kaikki mun rakkaita, omalla tavallaan. Vaikka nyt kun ajattelee, niin eihän niillä suhteilla ollut mitään tulevaisuutta. Lucky me. Mitsy. Mä olin kyllä niin hukassa. Ja sokee, kun mä en huomannut sua, vaikka sä oot mulle ihan täydellinen. Omin kanssa sä menit sentään naimisiin asti. Teidän ero taisi olla kova paikka. Ehkä se oli enemmänkin helpotus. Mut silloin mä päätin, että mä en mennä enää ikinä naimisiin. Mut jos mä menisin, niin se olisi ehdottomasti sun kanssa. Mennään sitten saman tien. Ehkä. Joo, oikein kun on Las Vegas tyyliin. Ei se mikään oikea avioliitto on, mutta kokemus kuitenkin. Ei, mut se olisi kyllä paras vitsi. Niin klisee, että se on melkein pakko tehdä. Joo. Ossi, mä oon vähän miettinyt. No? Kumpi olisi parempi pappi? Spock vai Nalle Puh? Mun mielestä Elvis on ainut vaihtoehto. Sen kornimmaksi ei voi mennä. Vihkiiköhän se laulamalla? Se selviää kohta. Hei, pidetään kiirettä, niin limusiini ei joudu odottaa. Mä oon valmis ihan just. Onkohan tää puku liian hieno mulle? Kun me ei kuitenkaan mennä oikeesti naimisiin. Olisiko pitänyt ottaa se Pocahontas-asu? Mulle John Wayne-hattu ja bootsit. No, mutta näytti tosi hyvältä sun päällä. Toi ei oo yhtään liian hieno.
Susta tulee maailman kaunein morsian. Mä oon aina halunnut valkoisen hääpuvun. Kun mun ja Amin häät oli jotenkin niin arkiset. Ei. Meidän elämästä ei tule arkista. Ei tänään, huomenna eikä koskaan. Sopiiko? Sopii. You saw me crying in the chapel. The tears I shed were tears of joy. I know the moon. I now pronounce you husband and wife. Tässä on sitä häälupaa. Kelle sitä pitää antaa? Kai tulee Elvikselle. Witness. Ei hitto, mehän tarvitaan todistaja. Do you need a witness? Huh? I can help you out. I have done it so many times, you wouldn't believe it. Otetaan sun toi limusiini, koska todistajaksi. Kauhean virallista. Kulta, hei, tää on leikkiä. No mut mihin me tarvitaan sit häälupa ja todistaja ja vaikka mitä? Ootko nyt varma, että ei ole voimassa Suomessa? Hei, kato nyt noitakin. Voisi tää olla virallista missään muualla kuin Jenkeissä? No ei varmaan voi. You look like an angel. Look like an angel. Walk like an angel. Talk like an angel. But I got one. You're the devil in the sky. We are gathered here today to join you in holy matrimony. Asapulaka, do you take Jenny Vainio to be your lawful wedded wife? To love, honor, comfort, and cherish her from this day forward for as long as you both shall live? Yes. Eikö se ole I do? Kaikissa elokuvissa ainakin on. Ai niin. I do. Jenny Vainio. Do you take Asapulaka to be your lawful wedded husband, to love, honor, comfort, and cherish him from this day forward, for as long as you both shall live? I do. I now pronounce you husband and wife. You may seal your promises with a kiss. You look like an angel. Walk like an angel. Talk like an angel. Rakastan sua. But I got one. You're the devil next in disguise. Or as you are, devil in disguise. Tender, love me sweet, never let me go. Päästä alas. You have made my life complete, and I love you so. Sä oot ihan hullu. Mä oon ukkomissa. Niin, mut leikisti vaan. Tilataas kuitenkin champagnea. Hei, hyvä idea. Hi, can we order some champagne in our room? Oh yes, Mr. and Mrs. Puolakka. Thank you, bye. Ai oikein rouva Puolakka, kauhean virallista. Hei, jos Las Vegasissa asti mennään naimisiin, niin pakkaus on tosissaan ottaa ainakin hetkeksi. Vaikka pappina oli Elvis. Mitäköhän kaikki ajattelee kotona? Luuleekohan ne, että tää on oikea avioliitto? Voisihan tää ollakin oikea avioliitto. Miten niin? Sitä vaan, että kyllä mä tekisin tän mieleni sunkaan ihan oikeesti. Thank you. Thank you, sir. Saisiko rouva Puolakalla olla hieman champagnea? Ehkä meidän kannattaisi kuitenkin muistaa, että mä olen vielä vainio. Mitä nyt? No mitä sä tarkoitit sillä, että sä voisit mennä oikeastikin mun kanssa naimisiin? No sitä, että mä rakastan sua. No niin mäkin sua, mutta me ei olla seurusteltu kauhean pitkään. Oikea liitto on tosi iso ja vakava muutos.
No kyllä mä sen tiedän. No en mä nyt tosissaan. Etkö? No en tietenkään. Mä oon vannoutunut poikamiesen kanssa kenenkään panna palloa jalkaani. Edes mun? En edes sun. Vaikka sä melkoinen aare ootkin. Kiva, että tykkäsitte tästä. Soitelkaa heti aamulla, niin palataan sitten asiaan. Palataan, kiitos. Juh, hei. Hei hei. Hei hei. Hitto vie, Ossi vastaa. Ossi Polakka. Miks et sä vastaa puhelimeen? Mutta et sä yhtään mitä kello täällä on. En tajua, enkä välitä. Nyt raahat itses takas välittömästi Suomeen. Mitä tapahtunut? Happy Homes tulvii asiakkaita ja koko pulju on mun vastuulla. Mä hoidan yksin kaikki arvioinnit ja näytöt ja paperityöt. No missä Tania? Se jäi sairaslomalle, koska Julia joutui auto-onnettomuuteen. Ossi, ihan tosi, mä en millään ehdi hoitaa kaikkea yksin. Kuule Salla, montako kertaa mä olen yksin hoitanut firman asiat, kun sulla tai Tania laitetaan rakkausongelmia? Joo, mutta tää onkin eri tilanne. No niin todellakin on. Mä olen lomalla ja aion nauttia loppuun asti. Ja te siellä pärjäätte. Huomenta, Unikeko. Oot ollut kauan jo hereillä. No jonkun aikaa. Salla soitti aamuista ja en oikein sen jälkeen sanoa. Mutta... onko se jotain sattunut? Tässä on vähän hässäkkää ja Julia oli joutunut auto-onnettomuuteen. Eikä. Onko sille sattunut pahasti? No mä en tiedä sen enempää, kun että Tania on sen tekemään pois töistä. Sulla pyörittää firmaa yksin. No, mitä soittaa Isabellalle? Jos Julia on sairaalassa, niin Kentaurissa on vajaa miehitys. Tiedätkö mitä tämä tarkoittaa? Meidän pitää lähteä takaisin Suomeen. Mä oon tosi pahoillani. Mä en halua sitä loma loppua. En mäkään. Mutta eihän sille mitään voi.